eteenpäin. No niin. Me tehdään tänään vittu pizza hampurilainen. Täällä on pekonia. Tuu kuvaa vittu pekonia. Hei, kato pekonia. Kato. Täällä on pekonia. Jatka, täällä on pekonia. Tässä on meidän pizza. Jumala, toinen pizza. Päälle tulee toinen pizza. Sitten, ei helvettinä kaikki on yhdistynyt toisiinsa. Tässä on tullut tällainen yksi niinku pekonin kikkale. No pyöritän nyt vittu siellä niin. No mä vähän pyöritän näitä. No kyllä hyvä se on, jumalauta. Ne on valmiit melkein. Sitten, meillä on täällä hampurilaisia. Juusto hampurilaisia. Euron kappale, jumalauta. Näitä on 4. Ja näistä tulee niinku sinne väliin semmoinen hieno täydyte. Ihan vitu jepa. Näitä on 4. Flash. Tosta noin. Tonne noin. Noin ja... Oho vittu se lähti sinne. Se on kiinni. Noin. Meillä on siinä 4 hampurilaista, mitkä menee pizzan väliin. Tulee pizza-hampurilainen. No niin, nää on valmiit täällä. No niin. Eli kokkaus ei aina turvallista. Äsken mä tuin sormeni pannuun. Kuuma rasva, missä liuu semmonen haarukkani. Vitu fiksu idea. Kotikokit siellä, niin vittu varokaa. Pannu on kuuma oikeesti, hei. Ja se vitu kiehuva rasva. Ei, kiehuva rasva on kuumaa. Varokaa. Ja helvetistä se vittu leipä tossa noin. Noin. Nyt me heitään lisää pekonia. Toinen paketti pekonia vedetään tänne näin. Yksi ei riitä. Pekoni näyttää vähän ylikypsiltä. No niin vähän kypsys, kun sanoin. Antaa niitä olla vähän vähemmän siellä niin. Tää alkoholilla osuus asiaan, niin asiat menee yleensä vittuiksi. Muistakaa se. Ja myös siellä vittu tulee tästä videoa, tästä jotain pekonia. Ai vittu! Sormet palaa tätä hommaa. Ai saatana. Me tulee seuraa tänne näin. Häh? Mitä vittu seuraavan? Eikä tullut. Ai helvetti. Tuli jo. Nyt tää pekoni hajoaa. No niin, nyt on pekonit paistettu. Vahinkojen kerran. Siinä on pekonia, vähän ylikypsää. Sitten meillä on 2 pizzaa, hei. Näistä tulee niinku meidän niinku tää hampurilaisen kerrokset. Päällikerros ja pohjakerros. Tosta noin. Vittu vedetään toi onneksi. No niin. Otetaan juustoa. Juustoa. Tuo. Hei juustoa. Cheddar. Cheddar. Halvita cheddaria mitä löytyy. Anaa. Purkki auki. Täällä tää ei ole niinku semmonen keittiöohjelma, missä on kaikki valmiina täällä, että joudutaan oikeesti tekemään jotain välillä. Tumppo puolet sinne niin. 4, ihan jepa. Oho, meni sinne. Eli heitetään tosta pekonia, eikä juustoa, 1 juusto. Sitten vedetään toinen juusto. Täällä on sama aika bileet päällä. Viimeiset. Kova meikki. Tää me tehdään sakkaa. No niin, 4 juustoa. Sitten meillä on pekonia. Meillä on pekonit niin. Niistä pitäisi olla puolet siihen ensin. Joo. Tosta noin. Pekonia. Noin. Siinä on pekonia. Hampurilaisia jumalauta. Kato. Hampurilaisia. Noniin. Hampurilaisia. Vittu 4 tohon noin. Jättipään ne siihen. Lyödään oikein kunnolla. Vähän nyrkillä lyödään päälle. Noin. Pekonia ja juusto. Vittu lisää juustoa. Oho. Mä en nyt oikein osaa hallita näitä juustoja. Täällä on kauhean paljon. Mä vittu hakkasin nyt. Täällä on niinku keittiön omistaja tuli
katsomaan mikä tilanne. Sano terveisiä kameraan. Täällä mestarikokki Jami kokkailee juusto tuplaa hampurilais jotain settiä. Tämä on niinku vitu hyvä setti. Tää on niinku paras idea ikinä. Tosta vedetään lisää vähän. Lisää vauhtia. Oho. Lisää more bacon! Pekonia lisää, jumalauta. Noniin, juustot siellä. Me olis tarvinnut lopulta lisää juustoa. Yksi paketti on liian vähäinen. Uskokaa. Sitten. Pizza. Älä lyö sitä siihen. Ei ne kyllä ne ensin pois. Okei. Anna soida. No vedetään loput päälle tohon noin. Tää mitä meni yli tästä näin. Lappiollekin meni vähän, niin vedetään sieltä päälle vaan. Tumppaa se uuniin nyt. No niin, tämä on hyvä. Se on vahva. Ei se on vahva, se on hyvä. Tässä on meidän vittu purilainen. Ota tää niinku lähikuva. Vittu, Älä en mä kato vaan. Voi olla vielä kuvaa. Kato jumalauta mikä burgeri. Vaikuttaa äärettömän hyvä. Sitten. Saatana, pistetään tää pakka uuniin. Sentään noin päärekoristeeksi. Noin, koristeet tohon noin. Siellä on jumalauta hampurilaisia, pizzaa, pekonia 2 pakettia ja... Ei ku uuni! Eli nyt meillä on valmis niinku pizzahampurilainen. Siinä on niinku, se on vitun paksu, hyvä. Täällä on niinku palanen meillä lautasella. Ihan fucking jepa, kato, you know. Ihan vitu jepa. Nyt niinku on maistiaiset tässä näin. Maistetaan miltä tää pizza maistuu. Mä voin niinku antaa täysin 1/5 niinku maistiaiset. Tästä menee nassuun. Piiu! Ei mun nälkää. Tää piisi! Ai Kuinka tää piisi hyvä? Ai vittu! 5/5. Hei. 5/5. Sano sinä. Katsotaan video hei. Juuso. Katsotaan video. Arvosana. Tämä on varsin hyvä. 5/5. 4. Erinomaista. 4/5. Sieltä tuli arvosana. Maista sinä. Maista. Hajoaa. Se on liian pieni. 5/5. Ei saatana.